Vilppula vastaa Vehviläinen, ensimmäinen laukko ja Vilppula laittaa tyylikkäästi kiekon yläkulman. Olipa kylmä ratkaisu Ilari Vilppulalta ja TPS siirtyy 1-0 johtoon ja Turtelainenkin katselee täällä aivan ihmeessä. Siis Ilari Vilppulaltahan voi tollasii odottaa, että vauhdit pois ja tuommoinen neppi tuonne räpylän ylänurkkaan. Olipa kerta kaikkiaan tyylikäs. Kärppien vastaus tulee tässä Jasse Ikonen vauhtiin, Oskari Setänen vastassa. Ikonen hakee puikko ja Setänen torjuu. Ensimmäiset parit huulista ulos ja 1-0 tilanne TPS:lle. Eihän sekään huono yritys ollut. Yritti vähän. Setänen on vain nyt niin kuuma, että ei siellä längissä ollut tila. Lauri Pajuniemi. Yksi maali varsinaisella peliajalla ja tässä oli sitten mahdollisuus laittaa kiekko vielä sisään. Pajuniemi harhauttaa kämmenelle ja laittaa komeasti kiekon reppuun. Siinä laitetaan Vehviläinen lähestulkoon toiselle kentälle, kun Lauri Pajuniemi veivaa ja 2-0 TPS. Vauhti oli avainsana ja kärsivällisyys. Hän jaksaa viedä sen tuonne tarpeeksi pitkälle, että se tila tulee. Ei Vehviläisen jalka enää riitä. Nyt on tilanne se, että Ville Leskisen on onnistuttava, mikäli Kärpät vielä ottelun voitosta haluaa taistella ja Setänen torjuu. TPS voittaa voittolaukausten jälkeen 2-1 ja Oskari Setäsen tuuletuksesta näkee, että tämä voitto maistuu. Kärppien 7 ottelun voittoputki katkeaa tähän ja TPS ottaa toisen voiton peräkkäin ja katkaisee tuon 3 ottelun kotitappioputken.